Diplikkiru bad! Arsi! Ja sit mennään, otetaan toi supply ja helo. Haetaan sillä saman tien selfie, ja otetaan sit helpot massit irti. I have to go. Käykö? I will be back. I promise. And repeat. The bravest, famous last word in recent history. Русский военный корабль. Иди нахуй! Ой, зло. Ei, ei millään pahalla. Selfie olisi täällä kiva. Missä? Finish the mission. Nätti. Rakekilli. No sulla on melkein jo massi. Enemies clean this place out. We have to get to the safe zone. Sini se, sä sait se. Joo. En takana olleen sain. Oranssi. Meidän vieressä aija. Miss? Ihan tässä toisella puolella. Okei. Okay. Ootas, tossa on kaksi kaveri. Tässä on ne kaksi kaveri. Yksi downi. Se toinen kaveri on tässä. Sait se. Ei, mä sain taas se kräkkäs, kräkkäs mut. Se yrittää snipua mua tosta. Vastas Tanni. Tos. Se on nyt tässä. Tappa mut. Hyvä. Tuo kattoo 5 pelaajaa. 3 pelaajaa. Sä sait sen. Joo. No. Automaton, okei. Ois pitänyt poraa heti päähän, eikä niinku alkaa ampua johonkin vittu kroppaan. Okei, mä merkkaan kaupalla. Kaupparakennuksessa tulee kohta tulos. Siinä on toinen. Toinen siinä. Ne ampuu nyt ihan lähietäisyydet toisiaan. 2-1. Hyvä, sä näet missä molemmat on. Nyt on molemmat downis. Nade sinne. Kyllä. Nice work. Ei, ihan liekeis. Ihan liekeis. Uhuh. Mä voin ottaa varmaan ulos.